Samuel ehkä raadis meiltä. Joo, makkara haastelu samoin haluttu. Saamin, millä halu viehkaa nuppi. Ja mii maana, te halu lemmas tarpaslatsa visu parkkui. Talla verme. Jälle kolma. Mille tal valma saa viehki, siinkä tarpi mi viehki. Mä otat ne jahkliä. Im daira. Olu loses ja vättis haastelusa. I jaktega haastelusa ila stuora, te ila unni. Täällä le, det stora uppdraget. Puras, Andraona, Janissa. Puras, Jutta. Kadmi, Manna, Kässisa. Joo. Täällä te studio. Sitä puhutte, että tiedätkin kätsä. Täällä muu porkupaikki. Taas mä saan radio. Ja missä hui unnan maana, mä juijike radion. No täällä muu saa tunna haastelustunne. Ja täällä päätti juijike radion. Puhutte, että kun pirkitä? No, mä annan täällä harjahalla, että minun aina oli vasta njellin. Joo, joo. Oi, joo. Onko me jakata pirkin? Oi, te. Ja raudju, oi, oi. Voi lukko asriku juhika. Tällä ehkä. Ei, oi, oi, oi. Mä galin halin juhika nuo suomiskulla. Kas mua ei mahtele ehkä raffi. Luossavaarin. Ja täällä pari paikki. Mannu lohku. Huhtu puhutaan sanoa huivattis. Onko hiakkaan? Ei mä aina lemmas raadio, mä ei mahta joika. Tai en puhuta mennä borre, mä ei jahki. Kohan taa puhutaan mannu. Onko hiakka, mä puhutaan kloor. Oi, oi. Hä? Oi, oi. Kalka mua ei täältä tolla. Tuo tolla tiikku tälle. Täällä. Täällä verran, että mä saan musta luotia. Toivottavasti vähän vaimeen fuppumaan vaikka, ettei fuppumaan heitä. Mä mennään huomaan tullut meitäkin heftuihin. Itse mä en voi kallakaan tohka. Mä en ole kuin vuosituhti luoti, mä sain huomaan hietsaa. Joo, eikä mä mehkeä perä. Mä vattis. Homma hietas luoti. Homma hies. Kultana. Ei oo loilla. Ei oo loilla. Tai mä oon jo kimpaa homma meijät eikä. Mä jäi paljon pirkettä. Puures. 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 Ja niissä.
Viette. Lasante. Jaha, kullon Anne Ravna sahti kalkaa pehti joika raatius. Kal mä arvien läpi tappi. Tarpehtiiko veikki? Joo. Ja no. Jes, me oltu veikki täällä. Kyllä Shantti puhuttu. Täällä huivuore joika mä loin näissä TV. Täällä finnaa paikkiä. Joo. Täällä puolella paikki, kun sahtaa juik, eikö noin? Joo. Mä juttasin makkaan ruhtta auttaa luori taas. Tuolla on ja toi vaari, toppi. Toppi ole kaapnaa tjärry, toppi kos molneer. Vassu vaggi rassu ruona vaggi lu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 l
Min tulla ta lävtunut. Na la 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 Min pitää kittää jälmiä ja kultali tuossa. Te muista lähti meidän kulli. Pena kohon. Joo. Näissä kielen kulluu seitsääs näin. No kulluuko joikkuista piästi? Jos mun vähän juikkaan tuota tätä härvää. Te pois sun häätäs. Poutsu tajua tuota härvää. Löi oloi luvu. Oloi lää. No, jokin tohpii ja luori. Hä? Leikän suomalais luokti. Tahalle nohpa. Tadja. Pootsu. Pootsu. Ta. Ta. Tuottara. Tuottara. Härva. Härva. Leikko vattis? Veha. Kaltaluko otsu kittää tii muuhki juikusin. Te Tähän saattaa olla alkeen. No. Pohjuta jo tuottara härva. No, tämä on kaljo alki vähän. Mä oon fätti harin hamon ennen puhuta. Joo. Pohjuta jo tuottara härva. Kommer jag till väl? Ja. Bo du då? Jo, då då. Herre.
ei ollut. Se vahtis luhti. Mä en kuassa jo ikon autolla. Tämä on puoli, kun lasan. Vähän nervöistä, kun samaa näin. Mä ei päätä ruuka hittu, mihin kerkeä raadoi. Kun mä juoja kanssa maikki. Akta, kokte, kolme. Pontuusa! Sa me business bootcamp legan on kuokte tuha often oppelogeraajien ja le fitnera projekta saa me nissunita. Tal siis se leimasan sin vuosta. Tästä on tu hui. Vaivi. Mä en rekta muistella loori mamma. Mä en paljon pirke hieto. Kyllä ringillä santte. Se puolissa. Min derpe veikki. Jaha, jaa nuin. Mä ette bota studio. Joo, mä oon sähtään bohti. Joo. Tämän. Joo. Porre. Okei. Joo. Joo, hei då. Hei. Hei, kotta munna. Niin lähen uhta nuoria. Nuko? Joo. Ja vajal tuhtande. Jaa nuin. Vähän närveissä. Joo, mutta kyllä kai leikki vähän närveissä. Se oli purr. Me... Mä olin tissaan puutseen. Nuko? Joo. Ja... Hän oli tissaan puutseen, hä? Mästä. Mästä. No... Joo. Nu pietti jo nissa talle tunnu vuoro. Tää mulle spela men musiikka ja heitelee te tunnu vuoro. Ja tielle min kuulemme Tiivrasko Aimo Simonissa Marainen. Ja tämän musiikin mieltä Piette ja Jonissa. Ja mun haluan tämän tunnu siitä haastelua siirrä, että aikalko päätti juojaka raadion. Lähtekö Harja hallan holo? Joo. Ja tunnu sen elämässä vähkeä kohta täällä ei? Täällä ei purra. Ja täällä tunnu purra. Lähtekö valmassa? Joo. Akta kohta kolme. Pohjuta juututta rahva. Hei olo lo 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 hei olo lo lo. Joo, täällä lähti pirkeen tää. Tää on moni huipuorki. Kiitos holoa. Tää on mukaan hän jatkii spillä musiikka läpi. Yes. Mä olin jahkanut moikalt tämä pireke. Mä oon huokas. Oo, mä olin nyt ne borrit. Jaha, Piette ja Jonissa. Täällä on muu radiosaattele kärkän. Ja mä haluan, että tunne sitä seitä. Täällä ei kullu päätti, kun juo eikä päätti. Kiitos. Ja täällä lähti pireken taa. Joo. Joo. Tätä on tuo puuri. Joo.